Ystäväni Antero Vartija, kesä tulee ja kohta päästään tota sun hien mattolaituriterassin ääreen juhlimaan kesää. Saat hirveällä hingulla lähdössä Eurooppaa edustaa Suomea. Sulla on täällä kaikki hyvin, miksi sä meet sinne? Samalla tavalla kuin sulla on intohimo asioihin, niin mulla on aina ollut intohimoa politiikkaa. Ja mä ihan vilpittömästi välitän siitä, että kuinka tämä homma toimii kokonaisuutena, kuin se kohtelee ihmisiä. Jos mä haluan jotain asialle tehdä, niin ei ole parempaa paikkaa kuin politiikka. Jos me mietitään tahoja, kuten esimerkiksi ympäristöjärjestöjä tai muita järjestöjä, jotka haluavat vaikuttaa asioihin, niin nehän pyrkii aina vaikuttamaan politikkoihin, jotta politiikot tekisivät oikeita päätöksiä. Sen takia mä haluan olla siellä mukana ja saamassa näitä ihmisiä, jotka tekevät hyvää työtä tämän maailman puolesta.